Viimeinen päivä Baikkalijärvellä. Tästä lähdetään takaisin bussilla Irkutskiin. Meillä tuli todella hyvä idea ja se näytti kartalla kanssa hyvältä, että oltaisiin mennyt tuohon noin järven toiselle puolelle vaikka Tankhoihin ja siitä otettu sitten juna. Monia tunteja olisi siinä sitten säästänyt aikaa. Mutta nyt sitten takaisin Irkutskiin ja siitä sitten juna Ulan-Udeen, bussilla Ulan-Batoriin. Tuossa toki kyseltiin noilta, miten tuohon noin järven toiselle puolelle pääsis. Ja sinne ei kuulemaan just nyt ainakaan mene mitään vakituista reittiä, että sit olisi pitänyt vuokrata yksityisvene, mikä sitten olisi maksanut sen 20 000 ruplaa. Et ei nyt ihan siihen lähdetty, kun kuitenkin tässä toi bussi tuonne Irkutskiin on 133 ruplaa per naama. Ja sitten siitä junalippu Ulan-Ude on 1400 ruplaa per naama. Et tulee kuitenkin aika paljon halvemmaksi tää vähän pidempi lenkki. Tiistai 2.7. Kello on 5:50 aamulla. Saavutti just Ulan-Udeen. Ja täältä sitten olisi tarkoitus jatkaa bussilla Mongoliaan. Tuossa eilen kun selviteltiin tuota busseja, niin oli toi loppuun myyty jo toi suora Ulan-Ude Ulan-Bator bussi. Otetaan sitten tässä tämmönen omatoimiseikkailu. Mennään eka bussiasemalle, otetaan sieltä bussirajalle, siitä jotenkin ylitetään raja ja sitten siitä rajalta mennään joko liftaamalla tai sitten bussilla Ulan-Batoriin. Ihan mielenkiintoinen bussiasema käytäntö täällä. Ekat bussit lähtee 7:00, kassat aukeaa siinä just 5 minuuttia ennen 7:00 ja siihen sitten ehtii liput ostamaan. Eipä sit saatu siihen heti 7:00 bussi ostettua lippuja, et nyt sitä 8:00 mennään. Muutenkin vähän jännä, että tuntuu, että nämä pitää 15 minuutin välein kahvitaukoja ja sitten pallottelee kassalta toiselle. Et mekin käy tossa ainakin 3 eri kassalla ja ne oli auki vähän mitä sattuu. Ja no, nyt päästään 8:00 kihahtiin. Ihan hyvin on matka edennyt tähän asti. On ollut tosi hienoja maisemia. Ollaan nyt tästä pysähdytty Kusinojajärven rannalle. Vedetään tässä pikkuset kolmioleivät naamariin ja jatketaan matkaa toki. Huikea reissu tähän mennessä. Saavuttiin just tänne Venäjän rajakaupunkiin, Kiataan ja kävi hyvä tuuri. Meillä on oikein mukava bussikuski, sillä kun vähän selitään, että haluttaisiin Mongolia, niin hän nyt vie meidät tuonne rajalle saakka pientä korvasta vastaan. Meidän bussikuski Andrei heitti meidät tähän Mongolian rajalle. Siis täytyy kyllä sanoa, että todella mukavaa kansaa ollut tää Venäjän kansa. On ollut niinku todella monta todella ystävällistä ihmistä täällä ja on oikeasti niinku halunnut tutustuakin, vaikka juurikaan yhteistä kieltä ei löydy. Kaikki muuten on ollut ystävällisiä, paitsi jonottaessa. Jonottaessa niin iskee joku ihme demonimoodi päälle ja sitten on kyllä niinku ritto helvetti irti. Kaikki kiilaa sieltä, mistä vaan pääsee ja menee. Se kyllä pitää täysin paikkaansa. Tai että kultahammassaunat on sitten vielä tää bussikuski Andrei. Aikamoisia.
lähdetään sitten katsoa, miten päästään sitten rajan yli. Kuulemma sitä ei ainakaan kävellen pääse. Tässä sitten rajalla vaan olla ja hengaillaan. Ootellaan, että tulisi joku auto, ketä haluattaa meidät kyytiin tuosta rajan yli, koska kävellen sitä ei pääse läpi tietenkään. Tässä on pari paikallistakin, ketkä osaa onneksi englantia, ainakin yksi, niin toimii hyvin tulkkina meille. Sieltä tulisi ainakin yksi auto. Ottaisiko se meidät kyytiin? Tiistai 2.7. Kello on 4 päivällä. Mitäs tän nyt pukis sanois? Täytyy ehkä itekin tässä vielä koittaa jäsenellä ajatuksia vähän uudestaan. En mäkään oikein tiedä, että mitä ihmettä tässä nyt on oikein tapahtunut. Katsotaan, jäsentelee ajatukseni uusiksi ja kerro sitten tarkemmin, että mitäs ihmettä tässä oikein tapahtuu. Meillä kävi tuossa rajalla ihan järjettömän hyvä tuuri. Siinä kun liftattiin kyytiä tuosta rajan yli, siinä oli peukalla kyytiä hankkimassa myös pari paikallista venäläistäkin, jotka osasivat kaikille lisäksi englantiakin. Heiltä sitten saatiin hiukan tulkkausapua ja muutakin apua siinä rajaselkkauksissa. Samassa autossa liftattiin ja siinä sitten kun päästiin rajan yli, selvisi, että hän tuntee täältä paikallisen ravintolan pitäjän. Ja siinä sitten tietenkin syötiin siellä lounas ja se oli myös matkalla Ulaanbaatoriin. Niin nyt sitten ollaan näiden paikallisten kanssa ja sitten myös tämän ravintolapitäjän kanssa menossa Ulaanbaatoriin päin. Kävi todella hyvä tuuri vielä, että tässä ei olisi ollut niinku yhtään enempää tilaa kuin just meille kahdelle. Et sekin vielä osui ihan nappiin. Ei voi kuin hyvää tuuria kiittää. Siinä rajaselkkauksissa meni sitten semmonen yhteensä yli 2 tuntia jo pelkästään siihen, että päästiin Venäjältä ulos. Siinä meidät pistettiin aika monen tarkastuksen läpi, koska autossa oli sekä Mongolian että Venäjän että Suomen kansalaisia. Niin siinä koko auto sitten läpivalaistiin ja monet turvakysymykset ja mitä kaikki laukut ja tarkistus muuta. Hyvä, että on tarkat rajatarkastukset, mutta sen olisi ehkä voinut tehdä vähän tehokkaamminkin. Se näytti vähän siltä, että siellä ei oikeastaan ketään tee yhtään mitään minkään asian eteen. Ja sitten siellä vaan niinku seisottiin tuntitolkulla tyyliin paikallaan. Mutta hyvä nyt, että ollaan kuitenkin Mongolian puolella. Tää vaikuttaa oikein kivalta mestalta ja todella ystävällisiä vaikuttaa nämä paikallisetkin olevan. Tää matka rajalta Ulaanbaatoriin kestää jotain 6-8 tuntiin, eli tässä on ihan hyvä aika katsoa näitä ihan mahtavia maisemia. Ai että, tää on kyllä hienoa. Pitkästä aikaa vihdoinkin pääs muutimiin kohta, niin saan ehkä jotain järkevääkin kuvattua. Täällä tosiaan nämä tiet on aika roisissa kunnossa, että kannattaa ihan kunnolla tarttua kaukahvasta kiinni, ehkä jopa kaksin käsin, koska täällä välillä mennään ihan niinku kirjaimellisesti perunapellolla. Et siinä missä nämä liikennesäännöt on muutenkin aika liberaalit, että autot vähän ohittelee toisiaan holtittomasti miten sattuu, niin siellä nämä maantielävät seilaa ihan miten sattuu. Kun siellä ei ole mitään ohjeellisia reunaviivoja tai yhtään mitään semmoista. Se on sitten aika villillännen meininki se.
Kajarargan buranı kajalangan demir zulnu Kajarargan buranı kajalangan demir zulnu